mahtavaa. Mä tässä ihmettelen sitä viime video-ongelmaa. Elikkä kun meillä loppui siitä bensapumpusta tuotto ihan älyttömän pienillä paineilla jo. Mä veikkaan, että se johtuu osittain tästä. Elikkä meillä menee bensapumpulle nyt 11,7 volttia autokäynnissä. Ja tänne pitäisi tulla joku 14 volttia nyt tällä hetkellä. Elikkä tänne menee nyt jonnekin jännite häviötä ihan älyttömästi, mutta minne niin pitää sitä alkaa tästä selvittämään. No niin, tää näkös nyt tuon plussa jännite häviö. Eli otan suoraan tuosta vahvistimen terminaalista, mikä on suoraan tulla etuakussa. Niin tuonne plussa kaapeliin jää niin kuin lähes volttio. Aika paljon. Ja tuo on siis pelkästään tuosta plussakaapelista. Katsotaan seuraavaksi tuo miinus seuraavaksi, että mitä se näyttää. Joo, eli täällä on maadotusongelma. 1,6 volttia jää tuonne maadotukseen. Hyh, tuo on aika paha. Eli tuo on tuolta vahvistimeen miinusterminaalista suoraan. Ja tuo on auton korissa, tuo maadotus. 1,6 volttia. Eli tähän jää tupla jännitehäviö tuohon maadotuskaapeliin. Eli tonne kyllä vähintään pitää laittaa uusi maadotus näköjään. Että semmoista. Semmoista 14 volttia tuo lataa nyt tällä hetkellä tuo laturi, elikkä aikamoinen jännitehäviö tulee kyllä. Uusinta yritys, elikkä nyt on lisämaadotus tuolla. Laitoin tuommoista 4 millistä kaapelia tuohon tommosen pätkän vaan. Kokeillaan nyt uudestaan täältä sitten mitata. Laitoin taas tonne vahvistimen miinukseen suoraan ton toisen pään ja toinen on tää samassa pisteessä. Ja tilanne on nyt niinku huomattavasti parempi. Eikä jännitehäviö 0,13 volttia. Nyt on niinku tosi hyvä, että semmonen mikä kuuluis ollakin, jotain tuommoista se pitäiskin olla. Elikkä tuolta vaan miinuksien väliin niin näkee ton lukemon. Sitten seuraavaksi otetaan tuo plussa. Elikkä vaihdetaan tämä tonne plussaan. Ja tämä tänne plussaan. No nyt meillä on vielä jännitehäviötä tällä plussapuolella. Tämähän nyt on huomattavasti parempi jo. Eikä nyt on plussien välillä vaan tuo kaapeli. Elikkä tämän pitäisi vielä saada korjattua, tämän voltiongelma. Ja tähän ei oikeastaan, ei tähän toi auttaa mikään muu kuin releytys. Elikkä me veitään releet tuohon plussajohtoon seuraavaksi. Tässä nyt meidän näkyy tää nykyinen tilanne. Elikkä vaan tuolla lisämaadotuksella. Niin nyt tänne tulee jo tuolla lähemmäs 13 volttia. Tämä alkaa olla semmonen ihan hyvä jo, että tän voisi jättää kyllä näinkin periaatteessa jo. No niin, nyt täällä olisi rele paikallaan ja nyt mitataan tuon plussan jännitehäviötä tuolta väliltä ja se on nyt noin 0,38 volttia. Ja tässä oli 0,8 jotakin volttia, eli semmonen puoli volttia tuli nyt vähennystä sitten tuohon jännitehäviöön. No joo, ihan hyvä. Mä toin tähän ihan tämmösen lisävaloja tarvitsen.
oikein hyvä relee. Kokeillaan vaihtaa tää vielä tonne seuraavaksi, että saadaan tota jännitehäviötä yhtään pienemmäksi. Mut mä selitän tän kytkennänkin nyt seuraavaksi vielä, että miten tämmönen rele kytketään. Joo, eli tässä näkyy tää kytkentäohje. Mä pistän tähän vaikka kuvaa, että mitä nää nyt tarkoittaa. Mut mä nyt selitän tässä myöskin, eli tuo 30, tuo on plussa. Eli vaikka suoraan otetaan akuta tuo 30. Ja sitten 85 on maadoitus. Eli nuo on ne tärkeät tässä. Ja tähän 30 virta tulee sitten sinne, minne nyt ikinä halutaan kytkeäkään, niin tämän releen kautta. Ja sitten ohjaus me otetaan tuolla 86, eli se on tuo. No, tuo on käytännössä se heräte. Eli kun tähän 86 tulee virtaa, positiivista virtaa, niin sitten se kytkee tämän 30 tonne 87. Ja 87 on se virta sitten, mitä me halutaan laittaa, tai minne me halutaan se virta laittaa menemään. Eli tässä tapauksessa me halutaan bensapumpulle saada lisää virtaa. Tai no, tai siis parempi jännite, vähemmän jännitehäviötä. Eli mä kytkin tuon 30 ja 85. Mä laitoin ne tämmöiseen virtanjakoblokkiin suoraan. Mulla on tämmönen autohifi-käyttöön tarkoitettu. Eli tässä on plussaa ja tuolla on miinusta. Ja nuo menee suoraan akulle nuo piuhat tosta. Tai no maarotuskin tuolla on kyllä sitten jossakin vielä lisää maarotus. Joo, ja sitten tää on tuo 86. Niin no, tuon mä otin sitten ihan vaan tälle pumpulle, mikä tänne tulee. Niin siltä virtapiuhalta. Elikkä se on tässä tapauksessa tämä musta. Elikkä tämä tulee tältä tämä virta tälle pumpulle. Ja mä otin sen. Mä otin tästä sen herätteen sitten, millä se rele toimii. Elikkä tämä menee sinne releelle. Ja tämä tulee sitten releltä tämä toinen, tämä paksumpi piuha. Ja tämä sitten menee sinne pumpulle. Elikkä se on aika yksinkertainen. Eli mä selitän vielä, no tästä nyt näkyy, elikkä täällä on tää 30, tämä tulee suoraan akulta plussa, 85 tuo on miinusmaadoitus, sitten 86 on se heräte, ja tässä on kaksi kappaletta, 87 ja 7 näitä, elikkä virtaa sitten niinku eteenpäin tästä näin, elikkä tää meni sulaa sinne bensapumpulle tämä tuo sitten, ja näitä ei täältä käyttää kuin jompaa kumpaa. Ja sen nyt haluan sanoa vielä, että näitä releitä on monen tyyppisiä, eli tämä on sulkeva, sitten niitä on avaavia ja sitten on vaihtavia. Sulkeva on se perus, mitä käytetään. Eli tämä siis, kun tänne tulee virta tuonne 86, niin se sulkee tämän piirin tästä näin. Sitten on semmoinen, mikä voi avata sen virran, eli se katkaisee virran sitten, virran tulo, kun tänne tulee virta. Tai sitten on vaihtava, mikä tämmöinen viispinninen voisi olla, eli se vaihtaa virtaa sitten näiden, siinä on 87 ja 87 A muistaakseni semmoisessa, se vaihtaa virtaa sitten niiden välillä, että toiseen tulee virta vaan toisessa tilanteessa ja toiseen toisessa. Sellainen. Mutta joo, kokeillaan tämä laittaa nyt seuraavaksi tuonne tuon mun halpisreleen tilalle. Eli mulla on täällä joku tämmönen ihan halpisrele, haavin mahdollinen. Sitten mä huviksen ostin kunnoisen tämmösen Bossin. Niin katsotaan, onko se jännitehäviössä mitään eroa. Voi siellä vähän ehkä olla. No niin, nyt on Bossin laaturele tuolla ja kyllähän se jonkun verran heti vaikutti. Että joo, releelläkin on vaikutusta tuohon jännitehäviin.
että jos on joku halvis releet, niin se vaikuttaa. Ja täällä näkyy lopuinen lukema. 13.75. No niin. Huomattavasti parempi kuin se mikä 11. piste jotakin. Mutta joo, semmonen pari volttia tuli heti niinku heittämällä tänne bensapumpulle nyt lisää jännitettä. Jes. Eli tää ongelma nyt vasta ilmeni, kun mä vähän tutkin noita mun viime videon, elikkä astetta parempi bensapaineen säädin, missä oli se ahtopaineen mukaan niin kertoutuva bensapaine. Elikkä mä mittasin ne paineet sitä niin, ja meillä oli maksii paineet siellä noin 6 baarissa. Elikkä jonkun verran siinä on tullut korotusta sitten niiden ahtojen mukaan. Mutta tuon mun bensapumpun olisi pitänyt tuottaa tarpeeksi tavaraa niin kuin moneen 100 heppaa vielä niillä paineilla. Ja mulla loppui jo, eikä tässä nyt, tässä ei edes ole 200 heppaa nytte, niin mua siinä vähän alkoi niin kuin mietityttämään, että miten voi tuotto loppua kesken tuolta bensapumpulta. No sehän oli se jänniteongelma, kun 2 volttia puuttuu jännitettä sitä niin, niin no eipä ihme, että ei oikein ollut tehokas se bensapumppu. Mutta nyt se varmaan se ongelma on korjautunut. Eli sen mun aikaisemman testin tulos on heikompi, mitä se oikeasti voisi olla. Elikkä tuolla voisi ehkä pärjätä yli 1.5 baarin paineilla, ahtopaineilla, vielä. Sillä bensapaineen säätimellä, mikä mulla siinä oli. Mutta joo, aika mielenkiintoista. Mutta joo, niin saatiin vaan korjattua. Toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin, ja kannattaa käyttää ihan niin kunnonmerkkisiä releitä, niin ei tule niistä ainakaan sitä jännitehäviötä. Ja sehän nyt selvisi ihan tälläkin testillä, vaikka se ero nyt ei mikään maailman iso ollutkaan. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!